terve taas. Ootko muuten koskaan tullut ajatelleeksi, miten hienoa lenkkeilyseutua Kuopion aivan ydinkeskustan tuntumasta löytyy? No niin kuin esimerkiksi tämä Väinölänniemi. Tämähän on mitä perinteisin ulkoilu- ja virkistäytymispaikka. Täällä on ollut kylpylöitä, kesäteattereita, nykyään järjestetään Suomen parhaimpia rokkivestareita, Suomen kaunein urheilukenttä, Hannes Kolehmaisen patsas ja tätä vehreyttä ja luontoa aivan äärellä veden keskellä. Ja vanhinta Kuopiota, kuulemma ihka ensimmäisen savolaisen leukaluu on löydetty tältä Väinölänniemeltä. Kuopiolainen tämä matkailija, hiippailepa Vänäärille, kahtelepa miten nättiä tila on. Kesä jokaisena päivänä. Terve menno. Moi moi.